Miltä se nyt tuntuu asua taas meidän katon alla? No mieluutenhan mä tietysti kotonani asuisin, mutta onneksi tämän palvelu pelaa. Kiva, että tykkäät. Juu, olen sä ihan rauhassa. Raskaana oleva isä rasittaa itteensä. Niin. Mä nykyään väsyn kyllä ihan kaikesta. Mun tää raskaana olo vaan niin rankkaa. Näistä sä oot vaan niin patalaiska. Mä menen tästä lepäämään. Älähän sä pikkupallero mene vielä mihinkään. Sä ilmeisesti ehdit jo unohtaa, että mä varoitin sua kukkoilemasta mulle. En unohtaa. Mä vaan jätin sun uhkailut huomiota. Älä ole tyhmä. Kuvitteletko sä todella pärjääväs mulle? Sulla ei ole mitään oikeat pomottaa mua. Ja sähän teet just niin kuin mä käsken. Millä sä ajattelit pakottaa? No mulla on kuule sellainen valtti vatsassani, että Helena syö mun kädestä. Sä jäät auttamatta kakkoseksi. Se oli hyvä. Eikö sitä kannattaisi lisätä Amandan listalle? Ai tämmönen arkiruoka. Amanda pysyköön ihan ykkösluokan ravintolana. Eikö sulla ole opetettu, että haarukka pidetään vasemmassa ja veistä oikeassa kädessä? No mutta onneksi meillä on hyvä aika prepata sun käytöstapoja nyt kun asutaan saman katon alla. Eikö niin ole? Juodaanko jälkiruokakahvit tuolla olohuoneen puolella? Saanko mä mennä omaan huoneeseen? Tuotko mulle kuule ensin lasillisen tuoremehua olohuoneeseen? Mähän en voi juoda kahvia. Ota itse. Mä en ole sun orjas. Ei luulisi olevan iso palvelus raskaana olevalle naiselle. Mä voin tuoda sen meille. Pallella ei ole mitään syytä laiskotella. Terve nuori mies. Appelsiinia, kiitos. Älä välitä. Kyllä se Isabella tuosta rauhoittuu ajan kanssa. Ole hyvä. Kauhean ystävällistä. Kiitos. Toisella kanavalla alkaisi just ravit. Mulla on veikkauskin vetämässä. Mä kyllä katson tätä ohjelmaa. Mä luulin, että sä luet lehteä. Me naiset kun pystytään keskittymään useaan asiaan samanaikaisesti. Sä voit varmaan mennä vaikka Ismon luo katsomaan niitä raveja. Täältä tätä iltapalaa sitten tulee. No vihdoinkin. Seppo, käytkö pyytämässä onkin syömään? Kävin jo. Siinä oli joku juttu tietokoneella kesken. Niinpä tietenkin. Siitä se sitten alkaa. Mikä alkaa? Ei mikä. No sano pois vaan. No, miettikääpä nyt itsekin. Onko ihan normaalia sulkeutua tuntikausiksi huoneeseen ja upota johonkin virtuaalitodellisuuteen? No mun käsittääkseni se on nykynuorilla ihan tavallista. Ja mistähän sä olet niin kuullut? No niin, itse kertoi meille. Ai oikeeko itse kertoi? No eihän sitä sitten missään tapauksessa sovi epäillä. Näin, olkaa hyvät. Kiitos. Ai sulla on oma elokuva mukana. Ei, se on sun Helin. Siinä on kuvaa Helin tulevasta vauvasta. Onneksi olkoon. Mä en tiennytkään, että sulle tulee perheen lisäystä. Se on semmoinen 4D-videotallenne, josta näkee ihan uskomattoman tarkasti, millainen vauva siellä masussa on. Onko se jotain uutta tekniikkaa? Ei, kun ihan normaali ultraäänitutkimus. Laite on vaan tavallista tarkempi. Helin vauva oli niin sulonen. Ihan mieletöntä, että meillä on siitä dokumentti. Hei, Isabella, tuletko käymään? Ootko sä kuullut semmoisesta 4D-ultraäänitutkimuksesta? Miten niin? Helillä on tässä semmoinen tallenne ja mä ajattelin, että säkin voisit mennä. Se on varmaan hirveän kallista ja... Älä sä siitä huoli. Mä osallistun enemmän kuin mielelläni tulevan lapsenlapseni hyvinvoinnin tukemiseen. Mä varaan meille ajan jo huomiseksi. Meille? Mä varmaan selviän siitä ihan yksinkin. Varmasti. Mut tämmönen tilaisuus tulee vain kerran elämässä. Ja mä en mistään hinnasta halua jättää sitä käyttämättä.
Mä takaan, että sä tunnet olevasi kuin uusi ihminen tämän hoidon jälkeen. Ja tarjous hintaan totta kai. No, mutta etkö sä ollut just lähdössä? Joo, mutta meidän tulevien äitien pitää nyt pitää yhtä. Eihän me muuten kestä kaikkea tätä stressiä ja hössötystä. No, toi on kyllä ihan totta. No, kuinkas pitkällä toi sun raskautes nyt sitten on? No, itse asiassa mä en odota lasta. Mun yksi ystävä on raskaana ja se luovuttaa lapsensa mulle. Ai, no, sehän on ystävällistä. Kukas tämä näin hyvä sydäminen nainen nyt sitten on? Sori, mutta mä en voi kertoa. Me sovittiin niin. Mä ymmärrän. Se on varmasti arkaluontoinen asia. No niin, mutta mä laitan sulle nyt kuule musiikkia soimaan ja sitten vaan nautit olostas. Suljet kaiken muun ulkopuolelle ja keskityt vain itseesi. Et anna minkään äänen tai ajatuksen häiritä, vaan olet täysin rentoutunut. Isabella! Niin? Onko tämä ihan normaali, kun ihan niin kuin tämä polttelis? Se vaan tarkoittaa, että hoito alkaa pikkuhiljaa vaikuttaa. Voisiko tänne ottaa pois? Ethän sä nyt voi heti luovuttaa, kun tuntuu pahalta. Mieti, jos sä tekisit niin vaikka lapsenkin kanssa. No sitä ei voi verrata tähän. Älä nyt herran tähden ota näitä pois. Vai haluut sä, että sun silmiäkin alkaa kirvellä? Suu auki! Mikä tää on? Vahtokarkki. Pureskelet sitä nyt vähän aikaa, niin unohtu, että mitä kipu edes tuntukaan. Älä kyllä pelkällä kaartilla lähes. No hyvä on sitten. Mä teen sulle semmosen 5 minuutin rauhoittavan jälkikäsittelyn. Mut ihan pieni hetki mä käyn hakemassa vaan kaiken tarpeellisen. Tarkemmin ajatellen, niin et sä enää mitään jälkikäsittelyä tarviikaan. Pelkkä pesu riittää.